Kytkin jarru mukana. Kytkin jarru mukana. Säilytä vihreä puu, omena viirakka, säilytä vihreä puu. Täältä tulee nyt mukaan, täältä tulee nyt mukaan. Kävelemme kaupungilla, täällä on ympyrä, minulle miellyttää, julistaa intohimoisena, kun hän opiskeli toisessa kaupungissa. Sanahilinää, onko se sanahilinää? Sanahilinää, onko se sanahilinää? Turpi, kaos, turpi, kaos. Hurja pääkanuna, Anna Agneselle ulos, anna hänen mennä rattiin. Mukavaa rauha. Tarvitsen ehdollisen työkalun, upotan sen pohjaan ja heitän pienen pyörän veteen. Kun haluan, siirrän sen pois, asetan eteen. Tässä on piirakka, tässä on piirakka. Tässä on piirakka, tästä kurkista, kansi tästä kurkista. Me tulemme tänne ottaaksemme sen alas. Nyt on todella mukavaa antaa vauhtia. Peilissä roikkuu nyt pyöreä pallo ja takahuoneessa meillä on VIP-klubi. Sano pidur ehkä sano pidur. Sano pidur ehkä sano pidur. Sedu pidurtas, mikä on sedu pidurtas? Sedu pidurtas, mikä on sedu pidurtas? Kaupungin melu jäi taakse ja halusin jättää sen taakseni. Mä tiesin mitä tehdä, älä jätä minua pulaan. Jälkien jälkeen jotain hyvää tapahtui. Annamme tekstin. Ja täällä on kyynelkaasua, täällä on kyynelkaasua. Onko täällä tulpaaneja? Tässä muuntoviittaukset, tässä muuntoviittaukset. Täällä on jarru, se on täällä, se on jarru. Tässä on kuvakaappaus, tässä on kuvakaappaus. Häiriköi kaveri, häiriköi kaveri, häiriköi.